No niin, tervettä vaan. Nyt tulen taas täällä keittiössä. Teen nytten tuota sialihakastiketta. Tuossa kulutan sipuleita parhaillansa. Tänne teen perinteisen ruisjauhoista. Olisi ollut kyllä valmiitakin mulla, mutta noita, mitä nyt olikaan, ruskea kastikkeja joulussa laatikossa, mutta ajattelin tehdä ihan perinteisen. Tuolla se nyt höyryy. No sipulit laitan tonne, te vittiin polttaa niitä. Laitetaan sipulit. Sipulit tänne kattilaan. Noin, nyt tästä ei. Nyt pistetään nuo lihat ruskistuun tuohon noin. Ja siinä nyt ruskistuva. Saatana, pitäis se kamera laittaa ne hokkisiin. Siinä on semmonen puoli kiloa kylkiviipaleita. Pistän tuohon vähän ripahutan. Se on pannu vähän, niin kun ottaa kiinni, niin vähän. Pistän tuohon vähän öljyvä. Ruokas öljyvä, juu. Noin ykkästei. Tämä kamera on nyt ohoin. Ja se nyt tätä näkyy. Noin roskistetaan noin. Ja tuohon täytyy laittaa, laitetaan vähän lisää nestettä, menee aika kuuroksi toi. Toivottavasti sitä tulee täysin, tää voisi pikkuhiljaa saostua, niin vähän lisätään nestettä. Nyt mä laitan tuolta. On japanilaista soijakastiketta. Sitä lorahutetaan tonne vähän. Antaa vielä lisää väriä, kun mä nyt pitää jauhoja niin polttanut tuota, niin se antaa hyvän maukin siihen. Sitä tota mä oon käyttänyt aina. Noin. Ja lihoja tossa ruskistella. Joo. Tonne. Vähän isommaa, kun riesi tuulee, kun saa tehdä. Sitten tuota. Tuo kasvit viemme kuutioon. Pistetään siihen lihan viemme kuutioon. Yksi kappale. Noin nyt tästä. Vähän sekoittaa, ettei se palaa, ettei sitä pohjaa kiinni. Hyvän näköistä on.
Joo, tämä piti päivän jo tehdä, mutta kun tuota tuli semmoinen äkki lähti joku lähtemään tuosta vähän reissun päälle, niin ehtinyt. Nyt ja sitten mulle otin tuossa aamulle sulamaan tuon paketin tuolta pakkasesta, niin jäi nyt sitten tuota illaksi, niin onpa sitten huomiseksi valmiina. Mutta kun keitän perunat ihan. Niin poistaa, niin tarvii huomenna. Sitten pannaan tuo vähän suolaa laitan tohon noin. Muistamme suola siihen noin. Noin nyt kästeihin. Tuo on nyt tässä torstai-ilta. Kello on 28 noin. Tuossa äsken kävi ulkona, niin vettä satoi, niin mä oon perusteelliset tuota. Lunta, kun se on märkää lunta satoi sellainen reilu 10-15-20 senttiä. Kyllä tuossa aikamoista puuroa oli tuolla tiellä, soppa. Eilikillä lajeli. Tuossa tänä aamuna kyllä. Ne tuossa aurasivat noita teitä ja tuossa pihoillekin vähän. Kun tuo nyt tuo lumini perskellä, niin kyllä se saattaa tuosta hävitä. Mutta sehän lupas sitten taas, että nyt loppuviikossa luvannut pakkasin ja alkuviikossa. Semmosta. Kun en ole pitkää aikaa tällaista sianlihakastiketta tehnyt, voisi sanoa, en sanottu, että läskisoossiin. Sehän on parasta perskenä tuota oikein työmiehen ruokaa, kun tekee raskasta duunia. Niin. Oikein, että ihan raskasta tekisikään, niin silti se on helvetin hyvää. No sipulit tuota tuonne puulotin ja laitoin tuonne joukkoon eilen. Nyt meinaan tuohon vähän laittaa pippurisekoitusta. Heitän nämä lihat sinne ja lisään vähän nestettä ja annan siinä pikkuhiljaa porpotella. Niin. Siitähän se valmistuu. On vähän pannu tuota, satana, kun polttaa. Ostin uuden pannu, mutta en raskii vielä käyttää tänne tuota, kun tää nyt pelittää vielä. Että nyt tää vanha pannu, on tässä vuoden päivä nyt ollut käytössä. Nyt nää halpapannut, niin miten sen vuoden päivät kyllä pelittää. Noin nyt tehtiin. Voisin aikamoinen satsi noita lihoa, että tuota kummiskin. Näyttää semmoinen 3 litraa kattila. Niin. Siitä on ihan hyvä satsi tuohon. Kyllä. Kyllä siitä. Siitä ruskis. Kun sain äsken telkkarissa, niin alkoi kokki sotaa. Se alkoi sillä sotimaan. Miksi ei rouvan kanssa, mutta minä en vitti sellaiseen alempiin ruveta leikkimään.
Silloin kun tehdään ruokaa, niin tehdään silloin kunnon saksaa tuossa, eikä leikitä perskeen. Mä en ota aika paljon noita ruokaohjelmia nykyään tulee, niin joitakin tulee väliin seurattua tuota. Sitä jotain vinkkejä saisi semmoisen. Mutta eipä tuota nyt kovin paljon. Ja nyt tehdään semmoisen kaiken maailman piperryksi. Meikäläinen vaan tekee aina sitä kunnon kotiruokaa. Että näin. Kyllä siinä ruskistuva pikkuhiljaa. Tämä saatanan pannu kuitenkin. Junttaa kiinni vähän tuonne. Siinä just joutaa kohta kierrätykseen. Olen joskus tehnyt vehnäjauhostakin tuon kastikkeen, mutta kyllä ruisjauhosta minusta tullaan niin. Tuo on parempi. Minä pistän ne tuonne kattilaan perskille tuolta. Ja kyllä siellä sit kun pienellä porpottaa, niin minä en enempää niitä tästä polttele. Että noin. Laitetaan tuosta vähän. Tuolla oli se. Tuolla levyllä oli tuo noin. Tuosta pistetään vähän, saadaan tuo. Talteen tuo maku tuosta. Muhella tuo pannu. Laittamaan sen tonne noin. Tuo joutaa tuosta pois. Elikkästei. Voi vielä vähän pistää tuota, se turpo tuo jauho, niin noin. Jos se jää liian, niin minä uskon, että se liian notkeisiä, niin minä voin tuolta pussista lörähyttää vähän tuota valmis ruskeakastiketta. Sillähän se korjantus, joo. Enää siihen jauhoja roskistella. Laitetaan nyt siihen sitä pippuria. En laita kokonaista pippuria, en tähän vitsiin laittaa yhdessä kastikkeeksi. Tästä vaan pistetään. Tää voi sit maustella ja lisiä sit tarpeen mukaan. Voidaan vähän sinne alustava maustelu tässä tehdä. On helvetin hyvä on. Tuosta pieni ripaus vielä. Kyllä siitä hyvä tulee. Nyt jännä tuolla. No, se saa riittää. Nyt pistetään se tuonne porpottaan hautumaan. Se on nyt kakkosella. Eli käy sekoittamassa sitä. Niin. Tämä on aika yksinkertainen ja helppo
valmistaa ja niin kuin keittää perunat ja vaikka jotain kurkkua, maustekurkkua tai jotain vihanneksi, ruisleipää, niin kyllä sillä henkivakuutuksen uusi taas, ei siinä ole mitään. Hyvähän se on tommoset kastikkeet. Yksinkertaisesti helppo valmistaa. Eipä tässä nyt sitten tällä kertaa taas muuttaa. No tässä tulikanta siinä antaa sen kypsyä siinä, niin puolestahan se nyt on ihan hyvän näköistä ruskia kastiketta. Siinä kun se hautuu, niin minä kun ruisleho on laittanut, minä luulen, että sinne mä joudun vielä siihen vähän. Ihan sopiva määrä vähän lisäämään vähän estettä, ettei tule ihan puuroksi. Että sellaista. Ei tässä muuta tällä kertaa, että tervepä vuonna.